No niin, siis miten illustraattori toimii ja miten ylipäänsä tämmöiset niin kuin vektorit ja vektoriohjelmat toimii. Siis se, miksi mä tykkään itse vektorigrafiikasta, on se, että sitä voi käyttää niin moneen eri asiaan. Ja esimerkiksi voi tehdä logoja ja sitten sitä, ja vaikka nyt pakkauksia, kuvia voi tehdä vektoreilla, kaikenlaisia, missä pitää se kuva niin kuin pullistaa tosi isoksi tarpeen mukaan, eikä tarvitse miettiä resoluutio, niin siihen vektorit on niin kuin ihan omia. Sittenhän sitä käytetään myös paljon motion graphicsissa, eli ihan tämmöisissä infografiikkatyyppisissä animaatioissa ja sitten 3D:ssä, jos 3D-ohjelmia käytätte, niin teette yhtään vaikka animaation siellä tai mitä tahansa muuta, niin siinäkin saatatte törmätä vektoreihin yllättävissäkin paikoissa. Myös esimerkiksi kun animaatio-ohjelmassa tehdään liikettä ja sitten siinä liikkeessä on vaikka hidastuksia tai nopeutuksia, että koska muistatte varmaan koulun fysiikan tunnelta, että se liike ei ole aina niin kuin, yhtenäistä, vaan saattaa hidastua ja nopeutua. Sitä animaattorit tarvitsevat sitä tietoa. Ja se tyypillisesti säädetään vektorikäyrillä sitten. Eli näitä vektorikäyriä tulee yllättävissäkin paikoissa sitten käytettyä, mitä ei ensin ajattelisi. Julisteissa tietysti vektorit on kivoja. Netissä ja äpeissä kaikenlaiset ikonit, missä kyllä se käytetään vektoreita. Mutta toisaalta niillä saa myös ihan hienoja kuvituksia aikaa, jos tietää, miten homma toimii. No, mut mä lähden jakamaan mun screeniä ja katsotaan, mennään sitten sinne Adobe Illustratori, joka nyt on yksi ihan kohtuu hyvä vektoriohjelma tällä hetkellä. Mä viime kerralla puhuin niistä Affinityn ohjelmista, ja Affinityllähän on se oma vektoriohjelmansa, josta mä en ole ihan niin, johon mä en ole ihan niin tykästynyt kuin mitä Illustratoriin, koska siinä on tiettyjä asioita, mitä ei saa aikaiseksi, mitä saa taas Illustratorilla ihan helposti liittyen enimmäkseen kappaleiden täyttöihin. Että tällä hetkellä minun on sanottava, että Illustrator on mun suosikki vektoriohjelma, vaikka katselin tuossa just minun viime vai toissa viikolla tuolta iPadista, että olisiko sinne tullut mitään uutta kivaa vektoriohjelmaa. Luulin, että löysin yhden tai kaksi hyvää, mutta sitten kun mä niitä kokeilin, niin nämä olikin vähän pettymyksiä. Muut semmoista sattuu. Okei, otetaan vaikka toi A4 tuosta. Eli mä menin tähän näihin niin kuin ennakkoasetuksiin. Täältä muuten näette, että se antaa ihan niin kuin Photoshopissakin näitä erilaisia ennakkoasetuksia tämän printin kohdalla. Sitten täällä saa myös näitä templateja, kaikenlaista esitettä sun muuta. Tässä näkee myös saman tien esimerkkejä, että mihin kaikkeen näitä vektorijuttuja voi käyttää. Sittenhän on semmoisiakin softia, mikä sekoittaa vektoreita ja pikseleitä. Muun muassa Canva on yksi sellainen ja ihan hyvää jälkeenkin tekee. Photoshopissa on myös se vektoripuoli. Mä hän sitä viimeksi näyttänyt, en tiedä näyttikö Tuomo, mutta joka tapauksessa tavallaan niitä vektoreita voi siinäkin jonkin verran käyttää. Ja voi tehdä esimerkiksi vektorimaskeja. Ja tietysti Illustratorinkin voi tuoda pikselikuvia.
mutta meitä ei vaan voi ihan sillä tavalla käsitellä kuin mitä jossain Photoshopissa. Eli siinä mielessä niitä vektoreita ja pikseleitä voi sekoittaa, vaikka ne on tietysti kaksi erilaista tapaa, miten tietokone laskee ne grafiikat. Vektoreissa ne on käyriä, missä on aina muutama pisti ja sitten käyrä siinä välissä. Ja kone laskee sen, että minkälainen se käyrä on niiden pisteiden välissä, kun taas ja sillä käyrällä on aina olemassa ainakin teoriassa täyttö ja sitten ääriviiva. Kun taas pikseliohjelmissa, no se on teille kerrottu, että kuva muodostuu niin kuin monista pisteistä, jotka on sitten välillä tiheämmässä ja välillä harvemmassa, mistä muodostuu resoluutio taas. Okei, eli täältä löytyy näitä elokuva- ja videoennakkoasetuksia. Eli jos teillä on tehtävä vaikka nyt, sanotaan vaikka johonkin videoon noita alkutekstejä tai lopputekstejä tai muita, niin saatte tästä sen niin kuin oikein kuvaformaatin sitten otettua. Eli sitten pitää vaan katsoa, että mikä se on se kuvakoko. Näette, että 8K on aika iso niin kuin pikselipisteiltä. Sinänsähän sillä ei ole tässä väliä, että minkä kokoinen tämä kuvakoko on, koska se, jos te viette sen vektoreina ulos tai tallennatte sen vektoreina, niin sitten te voitte avata sen missä kuvakoossa tahansa. Toisaalta jos te otatte exporttina sen, niin sitten se, tai exportoitte sen pikselikuvana, niin sitten tässä, täällä onkin väliä. Samoin tuolla niin, resoluutiolla, mikä näkyy tuossa raster-effektissä. Sitten täällä on Art and Illustration, ja sitten mikä nyt on myös kiinnostavaa, on tämä web ja mobile tietysti, että mitä asetuksia se täältä antaa. Nämähän voi, jos johonkin tiettyyn niin kuin, sanotaanko lopputulokseen tähtäätte, vaikka että se menisi nyt tiettyyn iPhoneiin tai tiettyyn Android-puhelimeen, niin ne speksithän te voitte tarkistaa netistä sitten. Mutta täälläkin niitä sitten löytyy. Okei, se. Ja mobiilista se antaa iPadia, iPad Pro tai iPhonea, iPhone 10. iPad Retina. Siinä se kiinnostavaa, että vaikka mä klikkaisin tämän iPad Retinan tästä, niin se ei tässä kuitenkaan vaihda tätä resoluutiota. Muistaakseni kyllä iPad Retinassa on isompi resoluutio kuin toi 72. Joo, mutta mennään takaisin sinne printtipuolelle ja mä otan sen A4:n tuosta, vaihdan sen näin, että se näyttää millimetrejä. Noin. Orientaatio, laitetaan vaakatasoinen kuva tällä kertaa. Ja nythän se antaa automaattisesti, kun se on kyse printistä, niin nämä smykkivärit. Eli niistä me puhuttiin viimeksi, syöni, magenta, keltainen ja musta. Mutta mä nyt aio tätä printata millään tavalla, niin mä otan tämän RGB-värin tästä. Joo, ja nyt se varoittelee. Että ja anna mennä. Me puhutaan sitten printtiasioista lisää myöhemmällä kerralla. Että ei mennyt siihen tässä kohtaa. Ja
Tämä näyttää mulle illustraattorin sellaisena kuin mitä mä tykkään sitä katsella. Tässä on montaa erilaista työtasoa tai workspacea. En oikein tiedä, miten tämä workspace voisi kääntää suomeksi. Työtaso ei kuulosta hyvältä. Työnäyttö. No, joka tapauksessa. Jos katsotaan, mitä nämä workspaces on, niin todennäköisesti, jos te avaatte Illustratorin ekan kerran, teillä näkyy tämä Essentials Workspace, joka on tämän näköinen. Eli täällä ei kauheasti näe mitään sitten niin kuin näitä muita työkaluja, ja sitten jos te klikkaatte esimerkiksi näiden työkalujen tätä oikeaa alalaittaa, missä näkyy tämmöinen pikkuinen niin kuin nuoli, niin sitten näette, että siellä sen alla löytyy vielä kaikenlaista muutakin. Täällä on Anchor Point Tool, Pen Tool, Direct Selection Toolin alta löytyy muutakin, niin kuin esimerkiksi Lasso ja niin edelleen. Mutta sitten, jos katsotaan vaikka, täällä on tämmöinen kuin layout, vaikkapa workspace, miltä se näyttäisi. No nyt se antaa tänne oikealle puolelle kanssa vähän lisää tavaraa, ja täältä näkyy värit ja swatchit ja artboardit. Ja katsotaan, täällä on täältä näkyy saman tien olla vähän enemmän tavaraa noista tekstin asetuksista. Ja tämä on muistaakseni melko uusi tämä, että on erillinen niin kuin workspace tällä kuvien treissauksella, eli niiden valokuvien tuomiselle ja muuntamiselle, niin vektorimuoto. Siellä on image trace tässä ihan niin kuin päällimmäisenä. Joo. Ihan niin kuin Photoshopissakin oli näitä eri niin kuin workspaceja, niin niitä löytyy tästäkin. Mä tykkään itse eniten tästä Essentials Classicista, koska se antaa mulle aika ison määrän niitä työkaluja. Mikä se vektori niin kuin on? Mä näytän kohta. Se on helpompi näyttää kuin selittää. Tai mä selitän ja näytän molempia, mutta toi on erittäin hyvä kysymys. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin vektori on käyrä, jonka tietokone laskee kahden ankkuripisteen välille. Ja tehdään sitten muutama tämmöinen ankkuripiste ja katsotaan, miten ne käyttäytyy. Tässä kaikkein helpoin tapa luoda näitä ankkuripisteitä ja vektorikäyriä on käyttää jotain näistä työkaluista, mikä tekee näitä valmiita niin kuin kappaleita. Tehdään vaikka tuommoinen ellipsi tuosta. Ja muuten jos mä painan shiftiä, niin silloin tämä pysyy ympyränä. Jos mä en paina shiftiä pohjassa, niin sitten mä saan tehtyä ellipsi. Jätetään sen ympyräksi. Mä teen toisen muodon rectangle toolilla, että meillä on muutama tässä esimerkkinä kappale. Noin. Voidaan sitten siirrellä näitä ja muuta. No, mä menen nyt vähän lähemmäs tätä ympyrää, mitä mä voin. Ihan niin kuin Photoshopissa mä klikkasin setaa, että sain nopeasti tuon suurennuslasityökalun. No niin, nyt meillä on ympyrä, joka koostuu vektoripisteistä. Täällä on muuten kaksi valintatyökalua. On tämä musta nuoli ja valkoinen nuoli. Toisen nimi on pelkkä Selection Tool ja toisen nimi on Direct Selection Tool. Mä joskus puhun vaan mustasta ja valkoisesta nuolasta. Eli niin muuten nämä näppäinkomennot on A ja V. Valkoisen
nuolen saa A:sta, mustan nuolen saa V:stä. Eli mä käytän näitä tosi paljon ja sen takia se A ja V on hyvä muistaa. Eli mikä näissä on erona? Silloin kun mulla on tämä musta nuoli, tämä niin kuin kokonaisten juttujen, kokonaisten kappaleiden valintanuoli, niin kun mä klikkaan vaikka tätä ympyrää, niin siihen niin tämä koko ympyrä tulee valittua. Ja tässä nyt ei ole mitään ihmeellistä, että mä pystyn sitä sitten muuttamaan sen muotoa näistä reunoista vetämällä tai menemällä tänne kulmaan niin, että toi mun kurssi muuttuu tämmöiseksi pyörityshommeliksi, mä pystyn sitä sitten pyörittämään. Ja jos mä haluan pyörittää sitä 45 asteen kulmissa, niin mä klikkaan tuon shiftin pohjaa. Joo, ei tässäkään ole sinänsä mitään ihmeellistä. Muutaman askeleen takaisin. Mutta sitten jos mä klikkaankin sitten, otankin tämän A-nuolen, eli valkoisen nuolen, niin nyt onkin vähän erilainen maailma. Eli nyt mä pystyn klikkaamaan näitä itse vektoripisteitä. Näette, että nyt tässä on yksi tämän ympyrän käyrä valittuna. Mennään vielä lähemmäs, niin nähdään, mitä täällä oikein on tapahtumassa. Tämä on minusta vähän tylsää illustraattorissa, että nämä ankkuripisteet on niin pieniä täällä. Se varmaan saa jostain muuten säädettyä, että miten se näyttää. Okei, niin kauan kun minulla on toi direct selection tool, eli se valkoinen nuoli, niin mä pystyn klikkaamaan näihin yksittäisiin ankkuripisteisiin. Te näette, kun menette pisteen kohdalle, että kun näette, kun mä menen pisteen kohdalle, että se näyttää, että anchor, kun mä klikkaan pistettä, niin pelkästään tämä piste on aktiivisena. Nyt mä pystyn siirtämään pelkästään tätä, nyt se otti sen käyrän entistä pistettä. No niin, nyt mä tartuin tarkasti siihen pisteeseen. Nyt mä pystyn siirtämään tätä pistettä ja näette, kuinka se käyrä sitten seuraa siellä mukana. Ja miten tämä määrittelee sen matemaattisen käyrän, mikä tässä on? No, se määrittelee sen näiden ankkuri... Nyt mä en muista, mikä tämä on suomeksi, tämä handle, mutta joka tapauksessa näihin sanotaan nyt handleit, niin näiden väli, nämä määrittelee sen, että miltä se käyrä sitten näyttää, miten se kääntyy. Eli jos mä vedän tämän tänne pitkälle, niin näette, että se käyrä seuraa perässä. Eli tämä käyrä on aina niin kuin kahden pisteen välinen. Matemaattinen laskutoimitus. Eli nyt jos mä vedän tämän käyrän nämä handlit tänne, niin se menee sisäänpäin tältä puolelta. Ja mitä pidempi tämä handle on, niin sitä enemmän se kääntää sitä käyrää. Mitä lyhyempi se on, niin sitä vähemmän se kääntää. Ja jos nämä handlet on ihan tuolla sisässä, niin siitä tulee toi kulmapiste. Eli se menee suoraksi kokonaan. Ja mä pystyn kanssa muuttaa näitä pisteitä niin joko kaareviksi tai suoriksi tuolla pen-työkalulla,
Eli tässä on monenlaisia kynätyökaluja. Yksi näistä on tämä PEN, joka on tyypillisesti melkein käytännössä kaikissa vektoriohjelmissa samantyyppinen funktiolta. Ja eli jos mä menen tämän pisteen kohdalle tällä kynällä, se antaa mulle esimerkiksi tämmöisen vaihtoehdon, että mä voin ottaa tämän pois sen pisteen. Siinä on kurssissa on miinus. Jos mä menen taas käyrän kohdalle, niin se antaa vaihtoehdon, että mä voin tehdä uuden pisteen. Noin. Mutta toisaalta mä pystyn myös muuttamaan ne pisteet enemmän tai vähemmän kaareviksi. Nyt käännän tuota vähän tuosta esiin taas. Klikkasin A:ta, niin pääsin nopeasti tänne. Niin. Näette, että tässä on nyt kaareva käyrä, ja tuossa mä vedin sen ankkuripisteen hänelle niin kuin ihan sisään. Mutta jos mä haluan tästä tehdä kulmikkaan nopeasti, mä otan pen toolin klikkaamalla P:tä, yllätys, yllätys, ja sitten mä klikkaan alttia, jolloin mun kurssori muuttuu kulmatyökaluksi. Se löytyy täältä penin alta, niin kuin mä näytin aikaisemmin. Tämä on tämä anchor point tool. Niin pystyn vaan klikkaamaan tuosta, ja nyt se on kulmikas. Ja jos mä haluan sitten taas kaarva, niin mä klikkaan uudestaan altin pohjaan, ja klikkaan ankkuria ja vedän sieltä ne händlet ulos. Sama juttu mä voin tehdä tuossa. Mä voin vetää tämän puuttuvan händlen sieltä pihalle. Noin. Sitten, mitäs täällä vielä voisi tehdä? Me voisin näyttää vähän lisää, miten tämä PEN työkalu toimii, ja sitten mennä katsomaan, miten saadaan näihin kappaleisiin jotain täyttöjä ja noita muunkinlaisia ääriviivoja. Eli ensin, niin muuten, kun mä klikkaan kontrollia, niin mä saan tämän valkoisen nuolen täältä, kun mulla on PEN työkalu kädessä, eli sitten mä voin nopeasti klikata ulos tuosta kappaleesta. Eli nyt tätä kappaletta mä en enää muokkaa, vaan mä haluan tehdä ihan uuden kappaleen tänne tällä penillä. Täällä on muitakin tapoja muokata näitä käyriä kuin tämä pen, mutta tämä on semmoinen perustyökalu, ja siksi mä näytän tämän ensimmäisen. Eli nyt jos mä haluan täältä luoda kulmikkaan kappaleen tällä penillä, niin se on kaikkein helpointa. Mä vaan klikkaan. Mutta jos mä haluan siitä tehdä suljetun kappaleen, niin silloin mun täytyy mennä tuonne, mistä mä aloitin sen kappaleen piirtämisen. Eli näette, että tämä kursori muuttuu nyt tuommoiseksi, niin kun siinä on tuommoinen suljetun ympyrän merkki. Se tarkoittaa sitä, että se sulkee sen kappaleen. Sillä on monenlaisia niin kun etuja, että tekee suljettuja polkuja, mutta ei niitä aina tarvitse olla suljettuja. Sitten toinen, jos mä haluan tehdä avoimen polun, noin. Tämä oli mulle Illustratorissa pitkään semmoinen hankaluus, että miten mä lopetan tämän polun. Mutta se vastaus on ihan yksinkertainen, klikataan eskiä. Ja se pitäisi auttaa, noin. Ja nyt se on suljettu. No, mitä jos mä haluan piirtää heti semmoisen kappaleen tai polun, missä on kaaria? No, se tehdään. Yllätys, yllätys. Otetaan toi vielä pois. Sillä tavalla siis, että mä klikkaan ja pidän sitä pohjassa hetken aikaa. Siis mä klikkaan, en nosta sitä heti, vaan mä vedän sieltä ne
niin ankkuri handlet esiin. Sen jälkeen mä lähden eteenpäin. Nyt näette, että se mun polku on jo kaarella. Nyt mä klikkaan ja pidän alhaalla, teen siitä taas kaarevan. Jatkan sitä kaarta tuolla tavalla. Tämä ei ole kauhean intuitiivinen tapa piirtää. Ja sen takia Illustratorissa on onneksi muitakin tapoja tehdä näitä vektoripolkuja kuin tämä pentyökalu. Mutta on hyvä silti osata. Olen sen huomannut itsekin. Ja siksi mä teekin tätä työtapaa näytän tässä. Kaikki ihmiset, ei, niin kuin, jotka opettelee illustraattoria tai opettelee vektoriohjelmia, ei koskaan niin kuin, tykästy tähän tapaan piirtää. Se on liian mekaaninen. Ja todellakin näitä voi piirtää toisillakin tavoilla. Noin. Eli nyt mulla on suljettu kappale, missä kaikkien noiden vektoriankkuripisteiden pitäisi olla niin kaarevia. Okei, tästä onko teillä jotain kysyttävää? Sitten tosiaan, jos mä haluan niin kun hävittää pisteet joltain polulta, mutta en halua sitä polkua katkaista, niin silloin mun kannattaa jos käyttää tätä, niin mennä tällä kynätyökalulla tähän polun päällä ja hävittää se ankkuripiste, mikä mua jostain syystä ärsyttää, esimerkiksi tämä ärsyttää mua, koska tämä tekee tämmöisen typerän ylimääräisen mutkan tässä. Eli noin, nyt se on pois. Ja tämä kappale on silti vielä ehjä. Mutta mitä jos mä haluaisin niin tehdä tästä kappaleesta, no, jos mä haluaisin leikata se vaikka kahtia tiettyjen pisteiden kohdalta. No, silloin mä otan tuon valkoisen nuolen, valkoisen valintanuolen, eli pisteiden valintanuolen, klikkaan vaikka nyt tätä pistettä aktiiviseksi. Mä haluan vaikka tässä kohtaa sen polun rikko. No, muistaakseni se on ihan C, niin kuin cut, millä sen saa, mikä on tuo näppäinkomento, mutta jos haluatte ottaa sen toisella tavalla, niin täältä löytyy myös cut path at selected anchor points. Eli leikkaa se polku siitä niiden ankkuripisteiden kohdalta, mitkä on valittuja. Eli se sanoo sen monikossa, eli se voi leikata useastakin paikasta samalla kertaa. Kokeillaan sitä. Mä otan shiftillä, klikkaan myös tuota ankkuripistettä. Mä olisin voinut yhtä hyvin, no, tehdään nyt tällä tavalla. Nyt noi, tämä ja tämä piste on valittuja. Mä klikkaan näitä näin. Nyt mitään ei tunnu tapahtuvan, mutta katsotaan. Mä klikkaan täältä ulkopuolelle, otan V-työkalun, eli tuon kokonaisten kappaleiden valintatyökalun. Ja nyt näette, että se todellakin on ne leikannut kahdeksi eri kappaleeksi. Ja nyt nämä on kaksi erillistä polkua, jotka on molemmat avoimia, ja sen takia tässä ei näkynyt mitään ääriviivaa siinä välissä. No, nyt onkin hyvä kohta sitten mun näyttää, että miten tämän polun saa yhdistettyä. No, ensin pitää valita ne pisteet, mitkä halutaan yhdistää, esimerkiksi toi. Valitaan nyt ensin tämä polku, sitten valitaan tämä piste. Shiftillä otetaan tämä piste. Ja tuolla on sitten tuommoinen connect selected endpoints. Noin. Ja te näette sen ihan tuosta ääriviivastakin, että se on nyt sitten yhtenäinen kappale. On muitakin tapoja tehdä se, niin kuin esimerkiksi
jos mä nyt olisin vähän laiska, eikä mua huvita niin, kuin, niin kauheasti miettiä sitä, miten tämä menee, niin mä voisin ottaa täältä tällä esimerkiksi lassotyökalulla sen tuossa lasso tool, niin että noi pisteet, mitkä on tuolla alueella, niin mä haluan valita. Nyt se teki sen. Ja nyt mä voin taas ottaa connect, selected endpoint. Sitten taas, jos mä haluaisin, mennään yksi askel taaksepäin, jos mä haluaisin nämä taas uudestaan yhdistää yhdeksi kappaleeksi, sitäkin joskus tulee tehtyä. Ja ehkä siinä tien liikennemerkkitehtävässä tulee sellaisia asiakohtia eteen, missä teidän tarvitsee tehdä sitä. No, mä haluaisin vaikka yhdistää tämän, jotta nämä kaksi pistettä toisiinsa, niin otetaan vaikka sillä lassolla, ympyröidään tuo alue. No, nyt nuo kaksi pistettä on valittu ja klikataan, että joo, tuosta yhdeksi. Noin kaksi pistettä mä haluan yhdistää. Ja näin. Ja nyt jos tässä on liikaa näitä vektoripisteitä, niin mä voin vähän siivota sitä tuolla kynällä, ottaa vaikka tuon pois. Niin nyt se pysyy silti yhtenä kappaleena, mutta nämä ylimääräiset pisteet on täältä vaan häipynyt huisemmettiin. Ja jos tuossa nyt on vähän kummallisia. Ankkureita, niin mä voisin periaatteessa niitä lähteä korjailemaan. Tota mä en nyt halunnut, mutta ei sitä huomata näitä. No, joka tapauksessa. Niin, noin täytetään. Niistä mun piti näyttää. Taas tuosta vähän ulospäin ja katsotaan täyttöasioita. Tuossa siis tuo kappale, minkä mä tuossa aikaisemmin piirsin. Ja sillä on nyt, näkyy täältä appearanceista, että sillä on valkoinen täyttö. Ja sitten siinä on yhden pisteen tämmöinen perusviiva. Ja nyt kun mulla on tämä Essentials Classic täällä päällä, niin mä pystyn ottaa nopeasti nämä niin värit täältä. Ja tämä muuten näyttää nämä ikkunat nyt vähän toisenlaisina kuin ehkä mitä teillä, kun te, ja jos te avaatte ensimmäisen kerran Illustratorin, se näyttää ne todennäköisesti tällaisena. Tai ehkä tällaisena ikkunana. Ja mä tykkään yleensä siitä, että siinä on enemmän tietoa niistä väreistä ja muusta, niin mä klikkaan tähän yleensä tämän Show Options. Muuten löytyy kaikkien näiden työkalujen tai ikkunoiden niin kun alta se Show Options, jolloin teillä on huomattavasti enemmän liikkumavaraa siinä, mitä te voitte tehdä. Nyt se näyttää perus väriyhdistelmänä tämän RGB:n. Mä tykkään kuitenkin käyttää tätä HSP-täkin, jolloin mä saan sen, paitsi tämän itse värin, niin myös sen niin kuin värikylläisyyden, eli kuinka paljon, ja saturaation, eli kuinka paljon siinä on valkoista tai mustaa siinä värissä mukana, toisin sanoen. Nyt tässä on... Tämä toimii toisella tavalla tämä värinäyttö kuin mitä Photoshopissa siinä mielessä, että toinen näistä on aina ääriviiva, toinen näistä on täyttö, koska vektorikappaleessa on aina niin kuin valmiina tai oletuksena niin kuin asetus sille, että on ääriviiva ja on täyttö. Ja se voi sitten joko asettaa kokonaan pois, että en halua ääriviivaa, en halua täyttöä, tai sitten voi laittaa vain toisen päälle. Esimerkiksi jos mä nyt en haluaisi tätä ääriviivaa tähän ollenkaan, niin mä voisin klikata tuosta, että nan. Nyt siinä ei ole ääriviiva ja on valkoinen täyttävää, vaikea löytää valkoiselta
taustalta. Eli laitetaan tämä takaisin. Sitten mä voin vaihtaa tämän toisen tästä päällimmäiseksi ihan vaan klikkaamalla. Tai te näette tuossakin, että se on X, toi näppäinkomento siihen. Kokeillaan X:llä. Mä pystyn vaihtamaan joko täytön tai ääriviivan siihen päällimmäiseksi. Jostain syystä mä en tykkää käyttää mitään muuta kuin tätä X:ää tähän. Sama muuten toimii Photoshopissa, kun siellä on se niin kuin etuväri ja takaväri tai taustaväri ja mikä se toinen sitten lieneekin, niin joka tapauksessa ne pystyy vaihtamaan keskenään X:llä. Joka tapauksessa täyttä väriä mä halusin nyt tässä havitella joksikos muuksi kuin valkoiseksi. Tietysti mä pystyisin täältä sen vaihtamaan ihan suoraan ja joku käyttääkin niin illustraattoria sillä tavalla. Eli tuosta vaan klikkaan ja pääsen jo suoraan joko näihin niin sanottuihin swatcheihin, eli näihin niin kuin valmiiksi tänne talentuihin väreihin. Täällä saa muuten kanssa kirjastoja näistä swatcheista, jos haluaa. Mennään niihin myöhemmin. Tästä tuosta voi klikata sen kalamiksirin päälle. Mutta joo, mä oon sillä vanhan aikana, että mä tykkään käyttää tätä systeemiä tästä. Mutta ei se nyt ole välttämättä se kaikkein paras tai helpoin mahdollinen tehdä. Et se on ihan yksi haile, että mistä te sen värin loppujen lopuksi olette. Ihmiset, jotka käyttää paljon fotaria, niin ne taas sitten ottaa ne väriset täältä. Ja sitten on vielä neljäs paikka. Te voitte ottaa ne täältäkin sitten. Että vaihtoehtoja riittää, että mistä sen väriä, täyttäväriä ja viivavärin vaihtaa. Mikä on ehkä vähän sekavaa, jos niin kuin opettelee illustraattoria, että miksei se ole yhdessä paikassa. Ja se on ihan hyvä kysymys itse asiassa. Mä vähän epäilen, että kun tämä on sellainen melko vanha ohjelmasuhteessa, jolloin se tuli ulos joskus vuonna 2000 tai siinä mai, niin nämä ohjelman kehittäjät on varmaan vaan kuunnellut niin kuin palautetta, mitä ne on saanut käyttäjiltä, että miksei täältä voi saada sitä ja sitä, että miksei sitä täyttöä voi saada myös tuosta ja niin edelleen, ja siinä on vaan lisännyt niitä ominaisuuksia sinne, kunnes se nyt tällä hetkellä sen väri ja täytön saa tosiaan neljästä eri paikasta, varmaan useammastakin. Mä en ole varmaan edes löytänyt niitä kaikkia. Joo. Eli nyt tämä nyt näyttää melko niin kuin tylsältä. Mutta se tietysti tätä sekä filliä, että strokea, täyttöä, että ääriviivaa saa muuteltua aika paljonkin, mikä tekee illustraattorista osittain just siksi niin kiinnostava. Eli ihan yksinkertaisimmillaan mä voin vaihtaa tämän strokin paksummaksi. Siis täältä löytyy ihan oma ikkuna sille strokelle, jonka voi myös avata tuosta appearance-paikasta, tai sitten se voi avata täältä. Ja näette sitten, että täältä löytyy kaikenlaista, muun muassa sitä, että minkälaisia nuo kulmat on, onko ne kulmat vaikka nyt pehmeitä vai kovia. Sitten jos sillä on väliä, että missä kohtaa tämä täyttö on tätä niin kuin itse kappaletta, niin sitäkin voi sitten määritellä. Tai siis nyt se ääriviiva on näiden vektorikäyrien sisällä. Nyt se ääriviiva on niiden ulkopuolella ja sitten se perusasetus on se, että se on siinä keskellä. Jep. Ja sitten tuo rest line, tiedätte ehkä mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa katkoviivaa. Ja tässä on sitten erilaisia niin kuin valmiita katkoviivasysteemejä, tai sitten voi ottaa ihan niin kuin omilla määritelmillä. Nyt siinä on 12 pointtia, yksi dashi, pistetään se vaikka 6. Ja laitetaan vaikka 2 gappi siihen, noin,
Ja sitten mä voin laittaa vaikka, että tässä on sitten 12 ja niin edelleen. Näitä voi vaihdella. 6 gappi. Eli tämä näyttää jo pikkusen ehkä kiinnostavammalta tämä kappale. Vaikka se nyt on, että nelikulmia. Sitten jos teillä on noita ihan tämmöisiä viivoja, avoimia viivoja, antaisi täälläkin joku väri muuten, näyttää hauskemmalta. Ah, ja tietysti mä laitan sen siihen täytöksi. Huomaatte, että myös avoimella kappaleella voi olla täyttö. Mutta tämä nyt lähinnä tarkoitin. Niin, jos mä haluan tälle nyt vaikka tehdä jonkinlaisen nuolen tai tästä tehdä nuolen, niin sitten mä menen strokeen ja klikkaan täältä arrowheads ja otan täällä jonkun näistä nuolista. Noin. Ja jos mä haluan, että se nuoli osoittaa molempiin suuntiin, niin onpa näin. Tadaa. Ja sitten sitä voi skaalauksella vaikuttaa, että miltä se sitten näyttää se. Tää vaikka 200 sinne. Noin, nyt se on paljon paksumpi. Joo. Mä nyt tiedät, että onkin mistä saa näitä nuoliviivoja, tai siis nuolia teidän viivoille, jos te niitä haluatte. No sitten on tässä näissä ääriviivoissa muitakin vaihtoehtoja, jos niistä puhutaan. Niistähän me tällä hetkellä puhutaan. Täältä saa ihan tämän perustrookin, mikä nyt on yhtenäinen ja niin edelleen ja kiva ja kaikkea. Taas tuosta joku väri tuolle taas muuten. Mutta jos mä tykkään jostain väristä tosi paljon ja mä haluan sen säästää ja käyttää sitä uudestaan, niin sitten mä voin mennä vaikka tänne swatcheihin ja klikata tuolta plussaa, että mä haluan tämän värin säästää. Tämä on yksi tapa tehdä tämä. On muitakin tapoja. Kumminkin. Nyt mä voin käyttää sitä sitten muissa kappaleissa ja vaikka tallentaa tämän värikirjaston lopulta itselleni tai jos mulla on vaikka joku toimeksianto, missä vaikka jonkun tiimin kesken, missä meidän täytyy tehdä 50 kuvaa, jos on sama väri systeemi, niin me voidaan tallentaa tämä värikirjasto ja sitten käyttää sitä useissa eri dokumentissa. Niin se voi tallentaa ihan siis tiedostona ja jakaa sitten muille ihan vaan tiedoksi. No, mutta mun piti näyttää näitä erilaisia niin ääriviivoja, mitä saa kappaleille. No, ne löytyy esimerkiksi täältä brushes-ikkunan alta. Täältä näette muutamia valmiita. Tuosta voi ottaa vaikka tuommoisen charcoal feather. Niin tämä on jo jossain määrin hauskemman näköinen, tämä ääriviiva. Tai tällainen. Ja sitten jos teitä kiinnostaa tämä asia enemmän, niin kannattaa vaikka tätä Brush Libraries lähteä selaamaan. En mennyt sinne tällä kertaa, mutta tiedätte, mistä se löytyy. Ja jos teillä sattuu olemaan Wacom-levy, jossa tai siis ylipäänsä pysytte niin kuin millä sitten piirrättekin, niin määrittelen sitä niin kuin paineen tunnistusta, niin tänne pystyy sitten luomaan sen tyyppisiä siveltimiä. Nämä esimerkiksi on sellaisia. No, nyt se sitten muutti sen tuollaiseksi. Tuon tyyppiseksi, joka tapauksessa ääriviiva ei ole nyt yhtenäinen.
Täältä löytyy muuten ääriviivatyökalukin niille, jotka on niin kuin oikein hifistelijöitä sitten ja haluaa muuttaa sitä ääriviivan paksuutta ihan niin kuin käsin. Mutta ei mennä siihen nyt tällä kertaa. Okei, missä mä olin? Niin, eli mun tietokoneen kanssa iPadissa, jos teillä on se, ja sitten olette ottanut Illustratorin sinne, mikä on muistaakseni halvempi vaihtoehto kuin ostaa se niin kuin läppärille, ja teillä sattuu olemaan niin kuin Apple Pencil tai joku muu vastaava, niin sitten voitte myös piirtää elävän näköistä viivaa sillä Illustratorissa, samoin niillä vakon levyn kynillä. Ja tuoltahan löytyy muuten kanssa se toi Paintbrush Tool ihan suoraan. No, mutta joka tapauksessa. Mennään kokeillaan sitten, mitä erilaisia täyttöjä tänne saa tehtyä, koska no se sen perustäytäntö te näitte jo, mutta saahan sinne nyt herran aika muitakin täyttöjä kuin tuommoisen perusteita. Yksi niin kun melko helppo tapa on klikata tätä gradient-ikkunaa ja sitten stroke, mitä tästä toi? Fill. Ja tuolta löytyy esimerkiksi toi tämä gradientti eli liukuväri työkalu. Minkäs se ei nyt anna sitä mulle. Come on. Mulla on strokki päällä, siksi ihan järkyttävän typerää. Elikkä mä olin typeryyttäni unohtanut, että se mitä halutaan milloinkin niin kun käsitellä, pitää olla aina tässä niin kun etualalla. Eli kun mä tämän tiedän, niin mä tein sen virheen silti. No niin, nyt mä klikkasin siis tästä kerran tätä itse liukuväriä, joka sai tämän täytön sitten muuttuu liukuväriksi. Ja mä näytin muistaakseni silloin teille toissa kerralla, 2 viikkoa sitten, että miten ne liukuvärit siellä Photoshopissa toimi. Ja kerroin silloin, että siitä on hyötyä myös niin muualla. Ja näyttää, että tämä toimii niin kuin melko lailla samalla tavalla kuin Photarissa tämä systeemi. Noin. Myös sen läpinäkyvyyden suhteen. Nimittäin on joitain vektoriohjelmia vieläkin, joissa ei saa niihin täyttöihin läpinäkyvyyttä, mutta aika harvoja useimmissa niihin saa sen aikaiseksi. Nythän, vaikka tämä nyt näyttää, että tämä olisi läpinäkyvä, niin se ei näytä kumminkaan millä tavalla se on. Niin, tuossa muuten liukuvärityökalussa mä pystyn määrittämään sen, että millä tavalla se liukuväri kulkee tässä kappaleessa. Ja tietysti myös sen, että onko se nyt, meneekö se keskeltä vai mistä se menee. Ja sitten tämä on uusi tämä freeform gradientti, että siihen saa niin kuin käyrän, jossa on erilaisia väripisteitä. Mutta ei mennä tällä kertaa siihen, koska se ei kuulu ihan Illustratorin peruskäyttöön ehkä. Mutta joo, mä olin sanomassa siitä, että mä olen laittanut tänne, että tämä puoli olisi läpinäkyvä, mutta se ei kuitenkaan näy tässä. No, miten me saadaan sen näkyviin? Tietysti laittamalla se kappale jonkun toisen kappaleen päälle tai alle. Eli nyt näette, että siinä todellakin on sitä läpinäkyvyyttä. Jos mä muuten saan tämän toisen kappaleen alle kokonaan. No,
koska nämä, aina kun teette yhden käyrän täällä, yhden kappaleen, mikä muodostuu vektorikäyristä illustraattorissa, niin se on oma kappaleensa. Se ei koskaan sekoitu toiseen kappaleeseen, niin kuin vaikka Photoshopissa saattaa olla, jos te käytte, pistätte samalle leijerille tavaraa päällekkäin, niin sitten saatatte menettää jonkun kappaleen. Nämä on aina tavallaan omia leijereitä. No, miksi meillä on sitten joku layer-valikko täällä? No, se on oikeastaan ihan vaan asioiden järjestelyä varten. Yhtenä esimerkkinä, jos te haluatte vaikka niin kuin tietystä syystä laittaa niin kuin tekstit ja kuvat eri kohtiin, mikä tai eri leijereille, mikä on ihan niin kuin suositeltavaa, niin se onnistuu sitten sillä tavalla. Mutta täällä, jos mä klikkaan esimerkiksi tämän layer ykkösen auki, niin se näyttää kaikki nämä niin, vektoripolut, mitä mä oon tehnyt, ja ne on tietyissä järjestyksessä. Niin tämä layer-valikko tai layer-ikkuna on yksi, missä mä voisin tietysti siirtää näitä kappaleita, ja usein mä käytänkin sitä just siihen. Nyt toi on tuon kappaleen alla, niin kuin näette. Tai sitten ihan vaan klikata hiiren oikeita näpykkää ja täältä ottaa arrange ja bring to front. Tai bring forward tai send to back. Eli vie se eteen tai taakse. Nyt se on taas siellä ihan ylimmäisenä. No mä tykkään just tästä hallinnasta, mikä tulee vektorikappaletta käsitellessä, niin musta on kiva välillä tosiaan tietää, että missä se joku tietty käyrä on ja sitten valita se. Siis jos te haluatte kaiken valita yhdellä leijerillä, niin sitten klikkaatte täältä tai sitten otatte ihan vaan Ctrl A tai Macillä komento A. Niin silloin vaan se leijeri tulee valittua. Sitten muuten, jollette te olette lukinut jotain leijeriä, niin silloin se kaikki siinä on editoitavissa. Ja se on muuten yksi näiden eri leijereiden toinen tarkoitus, että te voitte sitten erikseen lukita yhdellä leijerillä olevat kaikki. Tavat, jos haluatte pistää nyt tuosta vaikka toinen leijeri. Mä nyt vaikka siirrän tämän kappaleen sille toiselle leijerille. Mä voin joko ihan viedä sen tästä, rajata tuonne, tai sitten ottaa ihan esimerkiksi sinne. No, nyt se on siellä. Nyt mä voisin käytännössä lukita tämän kaiken tältä toiselta leijeriltä, ja nyt vaan tämä mun kakkosleijeri on editoitavissa. Mitä tahansa mä täällä muualla klikkaankin, niin kaikki on nyt lukittua. Ihan kätevää sekin tietyissä tilanteissa. Eli tuosta se tulee se lukko voimaan. Joo, ja nyt ne on taas auki kaikki. Joo, mitähän minun piti vielä tästä sanoa. Niin, se mitä näissä täytöissä voi myös tehdä, paitsi nämä liukuvärit ja tämmöiset perustäytöt, niin Illustratorissa voi aika helposti laittaa tänne täyteyksi erilaisia kuvioita, ja mä itse tykkään tästä ominaisuudesta tosi paljon, ja siksi mä haluan näyttää sen teillekin. Otetaan nyt vaikka tämä kappale, ja annetaan sille ihan tuommoinen perustäyttö ensin. Tuosta vaikka. Otan sen, että ei ole mitään strokea. Eli ei ole ääriviivaa. Otetaan tuosta ääriviiva pois. Eli tämä merkki tarkoittaa aina, että
ei ole täyttöä siinä. Eli, mut mä haluan vaikka antaa tälle kuviotäyden. No, mennään vaikka minne. Mitä se? No, Swatches-paletti on, tai ikkuna on melko hyvä löytää niitä tekstuureja. Tuossa on tuommoinen joku valmis kuvio, mikä nyt, no se nyt on semmoinen kuin se on. Mutta täältä löytyy aika paljon kaikenlaista muutakin. Täältä Swatch-kirjastosta tuolla on noin patternit, eli kuviot. Tuolla on muuten erikseen noin liukuvärit. Sitten otetaan vaikka basic, täällä on basic graphics. Otetaan vaikka se. Otetaan basic graphics textures. Katsotaan, mitä se antaa mulle. Nyt sen tämä näyttää ne. Tämä on vähän mutkikas tapa tehdä tämä homma, mä tiedän. Ja, on, ja esimerkiksi Canvassa mä oon huomannut, että se antaa nämä tekstuuritäytöt paljon helpommin. Ja on muita. No sitten on taas muita vektoriohjelmia, jotka ei anna tekstuuritäyttöjä ollenkaan, mikä on vähän niin kuin harmillista. Ja näitä tekstuuria voi tehdä itsekin tänne melko helposti. En mennä siihen tällä kertaa, mutta ihan vaan, että tiedätte, että sekin on mahdollista. Ja nyt kaikki nämä tekstuurit, mitä mä tässä kokeilen, niin ne menee tänne Swatch-ikkunaan nyt automaattisesti. Tiedetään nyt vaikka toi. Mutta mitä jos mä haluaisin tähän alle vielä sitten jonkun värin? Pitäisikö mun tehdä erillinen kappale siitä? Mun ei tarvi. Mä voin mennä tämmöiseen. Täällä on tämä appearance-valikko. Ja siitä on erikseen olemassa tämä paneeli. Et jos tämä paneeli ei ole teille näkyvissä tai tämä ikkuna, niin, mutta tämä on, niin tuosta kohtaa voitte avata sen appearance-paneelin sitten erikseen ja myös nämä efektit. Okei, mutta mä otan sen nyt täältä, koska se on mulla suoraan näkyvillä. Otan nämä muuten pois, nämä tekstuurit tuosta näkyvistä. Ne kyllä löytyy, jos mä haluan. No tämä on musta aika kiinnostava asia, että kussakin, mä sanoin aikaisemmin, että kussakin kappaleessa, vektorikappaleessa voi on niin kuin valmiiksi yksi täyttö ja yksi niin, ääriviiva, ja se voi sitten laittaa joko pois päältä tai päälle. Mutta sitten ainakin illustraattorissa voi saada kullekin kappaleelle ihan niin monta ääriviivaa tai täyttöä kuin mitä haluaa. Ja tämä appearance-ikkuna on just sitä varten, että voidaan lisäillä näitä. Eli täältä mä saan add new fill, tuosta mä saan add new stroke. Otetaan add new fill. Ja mä halusin tuonne alapuolelle jonkun niin, täällä on molemmissa tämä kuvio. Mä en halua sitä, vaan mä haluan tänne puolelle jonkun tämmöisen perustäytön. Se oli se väri, minkä mä tallensin. No semmoisen, on tää joku näistä. No, nyt mulla on tuo taustaväri, jonka mä voin tietysti vaihtaa, jos mä haluan. Eli niin kauan, kun tämä täyttö on tuolla aktiivisena tuolla appearance-ikkunassa, niin mä voin käsitellä sitä ja vaihtaa sen. Päätäne. Ja sama mä voin tehdä noille ääriviivalle, niitäkin voi olla enemmän. Ja täältä näkyy myös opasiteetti, eli se täytön niin kuin läpinäkyvyyden voi myös valita täältä. Että jos mä haluan, että noi on nyt ihan noin mustia.
tai täältä löytyy myös efekteistä kaikki, mitä tunnette Photoshopista. Jeps. Ja tuosta, kun mä klikkaan tuota opasikkunaa, niin täältä mä saan myös nämä, esimerkiksi multiply tai overlay, noin. Sillä lailla. Eli nyt toi kappale näyttää musta jo pikkusen hauskemmalta tai kiinnostavammalta kuin mitä se äsken näytti, kun siinä oli vaan se valkoinen ääriviiva, eikä mitään täyttöä. Eli tähän, jos mä tämän kappaleen päälle tai sisälle laittaisin jotain tekstiä, niin se voisi olla aika hauskakin. Ja tekstistä puheen ollen, niin mehän voitaisiin kokeilla sitä, tai mä voisin näyttää sitä teille. Eli täältä löytyy tämä Type Tool, mutta ennen sitä mä päädän tehdä yhden tuommoisen kaarevan viivan tänne, koska mulla on mielessä näyttää teille, että miten tekstiä laitetaan kaariviivalle tai ylipäänsä tuommoiselle käyrän päälle. Ja näette, että nyt se muistaa sen, mitä mä oon viimeksi tehnyt. No, eipä sillä väliä. Laitetaan tuolta noin perushommelit käyntiin, eli mä en halua, että tässä kaariviivalla on mitään täyttöä, mutta laitetaan siihen nyt tuommoinen joku perus ääriviiva sentään, että mä näen sen. Joo, mutta toi nyt tuossa valmiina odottamassa tekstiä. Aletaan tekemään sitä tekstiä tänne. Ja laitetaan tuosta ihan perus musta. No, se oli aktiivisena. No niin. Eli nyt jos mä alan, no tässä on kaksi tapaa tehdä tekstiä. Yksi on se, että mä vaan alan suoraan klikkaan ja alan kirjoittaa. Eli se, siihen ei tule mitään rajaa siihen tekstiin, jos sen tekee näin. Toinen tapa tehdä tekstiä, tästä pois, niin on ennen kuin alan kirjoittaa, niin klikata ja vetää tämmöinen alue, missä se teksti tulee olemaan. Noin. Eli nyt se on tämän laatikon sisällä. Ja tätä laatikon muotoa mä voin muuttaa sitten, miten huvittaa. Nämä on ihanan kuripisteitä nämäkin tässä. Ja huomaatte, että se tekstin koko ei muutu, kun mä muutan tätä laatikon kokoa. Ja se on ihan tarkoituksenmukaista. Tekstillähän löytyy sitten oma ikkunansa ja nyt täällä tietysti näette ne asetukset kanssa. Eli se antaa aina ennakkoasetuksena tämän Myriad Proon, mikä mua jossain määrin ärsyttää. No, on tuolla Rockwell tällä kertaa. Eli täältä sitä voi sitten muutella. Ja mä en nyt kauheasti taaskaan tällä kertaa puhu typografiasta, koska sille meillä on eri kerta. Noin, nyt se voisi laittaa tuonne ja vaihtaa
väriin valkoiseksi. Noin. Ja tekstillähän on myös omat nämä asetuksensa, että silläkin on olemassa tuo ääriviiva, niin kauan kuin se on vektori. Ja tekstille voi tehdä myös kaikenlaisia temppuja. Mennään kohta siihen, miten se menee sinne käyrälle, mutta jos mä nyt laitan yhden sanan tänne tai kaksi. Mikä se olisi? Tumma suklaa. Niin, tätä sanotaan envelopeiksi, eli kirjekuoreksi jostain syystä. Ilmeisesti, koska kirjekuoria voi, niin kuin, paperisia kirjekuoria voi kääntää ja taittaa ja muuta semmoista. Mutta se löytyy kuitenkin nykyisestä illustraattorista täältä, niin kauan kuin teillä on teksti niin kuin kenttä valittuna, niin täällä on tämmöinen kuin make envelope. Mitä tahansa illustraattorissa voi laittaa tämmöiseen niin kuin vääristys envelopeen. En kyllä tiedä, no mä nyt näytän sen teille ja voitte sitten itse päättää, että onko teillä mitään hyötyä teille. Eli make envelope, niin kun mä klikkaan tätä, niin se antaa näitä warp-optioneita, eli sitä, niitä vääristys, mahdollisuuksia. Eli voisin sitä kuvitella, että tämä on vaikka joku, no, kääre, että teillä on tumma suklaapaketti ja siihen te haluatte laittaa sen tekstin kaaressa, niin käyhän se näinkin. Ja tämä on editoitavissa tämä teksti, koska nämä on vektoreita. Eli niin kauan kuin te väännätte tätä tekstiä tällä tavalla, niin te voitte muokata sitä myös. Ja tämä kaarihan ei ole ainoa tietenkään, mitä te voitte käyttää, vaan täällä on vaikka minkälaisia sitten. Arch. Tai weave. Eli täytyy olla melko hyvä typografian ja muodontaju, että pystyy tekemään näistä tyylikkään näköisiä, koska tässä on iso vaara se, että se näyttää tosi niin kököltä. Nyt tästä nyt tuohon. Ja nyt huomaatte ehkä, että se jätti nämä vektoripisteet tänne. Eli jos mä nyt menen vähän lähemmäs kattoon ja vähän kokeilen sitä hommaa, niin ja otan tuon mun valkoisen nuolen, sen A-nuolen, niin mä pystyn klikkailemaan näitä tässä messissä olevia pisteitä ja vääntelen tätä, miten mua huvittaa. Eli mun ei tarvitse olla niin kuin välttämättä riippuvainen niistä valmiista asetuksista. Eli tämä on muun muassa semmoinen, mikä millään pikseliohjelmilla ei pysty tekemään. Tämä on niin kuin vektoriohjelmien niin kuin oma erikoisuus. Ja tänne voi myös lisäillä näitä, jos haluaa näitä niin sanottuja mesh-pisteitä sitten. Ja tuolla voi tietysti antaa vaikka nyt liukuvärin, jos haluaa olla tosi semmoinen huonon maun ystävä. Joo.
Otetaan tämä pois. Ja mennään kokeilemaan sitä vihreää viimeistä niin, tekstiä, mikä menisi sinne vektorikäyrälle suoraan. No, otetaan tuo tekstityökalu ja mä otan sieltä alta. Täältä löytyy tällaisia muitakin työkaluja. Täällä on Type on a Path Tool, Area Type Tool, Vertical Type Tool ja niin edelleen. Eli vieläpä Vertical Type on a Path Tool. Tuo Touch Type Tool muuten on uusi. Tämä en tunnekaan. Pitää tutustua siihen. Mutta kaikki nämä, siis kyllähän sen voi ottaa sen erillisen työkalun sieltä, jos haluaa. Mutta käytännössä, jos mä menen jonkun polun päälle tekstityökalun kanssa, niin näet, että kurssori muuttuu siihen niin kuin polku tekstiä polulle työkaluksi automaattisesti. Eli mä klikkaan sitä polkua ja nyt se laittoi sen tekstin sinne automaattisesti. Ja se muistaa sen mun Rockwell-tekstin tekstityypin. No, siinä se on se teksti siinä polulla. Ja nyt jälleen kerran mä otan sen valkoisen nuolen, A-nuolen, klikkaan, voin klikata näitä pisteitä ja tämä polku on ihan editoitavissa. Ja toisaalta jos mä otan sen tekstityökalu ja klikkaan tänne sisään, niin tämä on tekstikin ihan niin kuin, tätäkin voi muokata. Ja sitten jos mä klikkaan taas mustalla nuolella tätä, niin sitten mä voin vielä pikkusen niin muokata sitä sillä tavalla, että mä katson, että mistä se oikein alkaa se teksti ja mistä se loppuu. Onkohan mä sen nyt tehtyä silloin kivasti? No, onko se sen? Se teki jotain, mitä mä halusin tekemään. En väitä, että mä olisin täydellinen Illustratorin käyttäjä. No, joka tapauksessa sen tee jostain syystä tee sitä, niin kuin mä haluaisin. Mutta näytetään periaatteen nyt tässä kuitenkin. Sitten samalla systeemillä tekstiä voi laittaa jonkun kappaleen sisään. Tehdään nyt vaikka ympyrä. Tehdään tuosta ellipsiä. Sitten voidaan kirjoitella teksti sinne. Noin. Nyt jos mä otan sen tekstityökalun, nyt kun se laittaa pass, niin mä pystyn kirjoittamaan sen tekstin tänne niin kun ympyrän ulko- tai sisäreunalla. Nyt se antoi sen sinne sisään, joka tapauksessa. Ja näitä ankkuripisteitä pystyy nyt sitten muokkaamaan ja laittamaan sitä, paimentaa sitä tekstiä sillä tavalla. Sitten jos mennään pari askelta taaksepäin ja mä otan, no,
Area Type Toolin, niin nyt sen pitäisi osata laittaa se teksti tänne kappaleen sisällä. Tai siis kappaleen päälle. Tämä oikein höpötä. Okei, okay, Type on a Path Tool. Nyt sen pitäisi pystyä siihen. Joo. Nyt se otti sen sinne. Noin. Ja nyt tuossa mä saan nämä työkalut, millä mä voin työntää tätä tekstiä eteen ja taakse. Ja se ei näköjään tottele mua. No nyt mä saan sen tottele. Välillä tämä on pikkusen ärsyttävä. Eli näillä käytännössä määritellään se, että mistä se teksti alkaa ja mistä se loppuu. Jeps. Ja nyt sen pitäisi olla melko lailla tasaisesti siinä ympäri. Tuota voi vielä. Mä laitoin sen liian pitkälle sitten. Jep. Tässä kohtaa voisi pitää muuten tauon. Mä huomaan, että mun selus alkaa muuttua vähän niin kuin, ei ihan niin loogiseksi, jos se nyt on alkaenkaan ollut kovin loogista. Mä pistän tämän stopille tässä kohtaa.